Moi. Huomenta Suomi, mikä meininki? Rovaniemi, Joensuu ja Helsinki. Huomenta Suomi, mikä meininki? Oletko mä jonkun sarjan, jonkun pelostavan, surullistavan, minkä sarjan osin tehdä, koska mä oon aika harvoin näitä tällaisia videoita. Mä oon aika uusi käyttäjä. On nuori, liian vapaa. Mulla ei oo kyllä mitään muokkaus-ohjelmia kaikkea, kun mä en ole ja mulla heilu sit antaa mulle testit. Mulla muokkaus-ohjelma, mä editoin mun videot, mulla ei oo mitään muokkaus-ohjelmaa, mä otan vaan ihan play-kappia ja nyt sillä tänään taustamiseksi Vai jatkaaks mä sitä Amelian elämää vai kirjoittua messään vai mitä mä jatkaan? Tai ootteko teistä kommata jonkin videoon? Mä oon aina pahoillani tästä mun laadusta, että se on huono. Mä en voi vaan vai sille mitään, jos mulla on huonot laadut ja huonot äänet ja kaikki. Mä oon siellä ihan pahoillani. Moikka! Mutta toki se on, kun mä